On joulukuu 2050 ja maa mustana. Pukki pakkaa lahjoja autonsa peräkärryyn lähteäkseen Etelä-Suomeen. Mutta on vain yksi pieni pulma edessä. Ei pääse Lapista sähköautolla, nyt itkee lapset. Nyhkis nyy, pukki latailee. Oulun seudulla ei riitä millään kantama. Pukin sähköauto hytyy nyt ja pakkanen vain kiristyy. Eivät saaneet sinä vuonna lapset lahjoja. Tiesihän jo vanha kansa kertoa, ettei sähköautolla voi vetää peräkärryä. Mutta tulevaisuuden pukki ei uskonut, ja siinä sitä sitten oltiin. Ei pääse Lapista sähköautolla, nyt itkee lapset. Nyhkis nyy, pukki latailee. Oulun seudulla ei riitä millään kantama. Pukin sähköauto hytyy nyt ja pakkanen vain kiristyy. Ho, ho, ho! Hyvää joulua